dinosaur park called Jurassic Park will be built in this area. Me neuvossa hoidamme Jurassic Parkin taloutta ja henkilöstöasioita. Jurassic Park on Suomessa uudenlainen viihdeteollisuutta edustava yhtiö. Sen kannattavuus on hyvin korkea. 3 vuoden budjettien mukaan ollaan Suomen keskiarvoja korkeammissa luvuissa. Tähän päästään kokonaisvaltaisella ajattelulla ja kustannustehokkaalla organisaatiolla. Jurassic Park on hyvin mielenkiintoinen projekti. Vantaan Kivistöön syntyvä koko perheen suuri olohuone tulee valmistumaan vuoden 2016 aikana. Rakennuksen ekologinen ajattelu antaa hyvin mielenkiintoiset lähtökohdat hankkeelle. Jurassic Parkin arkkitehtuuri noudattaa kaavoittajan eli Vantaan kaupungin määrittelemiä reunaehtoja. Luonnonkivimateriaali, taide, ekologisuus ja luonnonläheiset arvot tekevät paikasta mieleenpainuvan. Laadukkaasti suunnitellut aukiot, kävelyreitit, puistot houkuttavat kaikki kävijää viihtymään Kivistössä. Myös itse rakentamisen ja rakennuksen ylläpidon kustannukset ovat huomattavasti alhaisemmat kuin vastaavissa kohteissa yleensä. Tähän vaikuttaa energian omavaraisuus, joka tuo huomattavia kustannussäästöjä vuosien varrella. Rakennus kommentoi muotojensa avulla muinaisaikojen maailmaa. Aurinkopaneelit, vinot katot ja väritys heijastavat dinosaurusten mystistä olemusta. Kivistön kaupunkikeskus tarjoaa asukkaille ja työtä tekeville aivan uudenlaisen yhdistelmän kauppaa ja myös ajanvietetoimintoja. Viihdeteollisuus on talouden tiukkoina aikoina niitä harvoja teollisuuden aloja, jonka kasvuluvut ovat pysyneet samoina tai jopa kasvaneet. Vantaa on tällä hetkellä hyvin innovatiivinen kasvualue. Aviapolis, Helsinki-Vantaan lentoasema, Finnairin kaukoidänstrategia, kehärata ja tuleva Jurassic Park. Nämä kaikki tekevät Vantaasta huomattavan mielenkiintoisen kaupungin Suomessa ja maailmalla. Jurassic Park tulee sijoittumaan varsinaiselle näköalapaikalle, kehäradan varteen, valtatie 3 viereen ja myös kehä 3 on aivan lähellä. Vantaan kaupunki todella toivottaa sydämellisesti Jurassic Parkin tervetulleeksi Vantaalle ja Kivistöön. Jurassic Parkin talous on vahva. Osakeantiin osallistuville sijoittajille tarjotaan 7% kiinteä takuutuotto. Jurassic Parkin myötä Kivistöstä ja Vantaasta tulee koko maan yksi suurimmista matkailukeskittymistä. Meillä Funding by Meissa on suuri kunnia olla järjestämässä joukkorahoitusantia Jurassic Parkille ja olla mukana rakentamassa Suomeen ja Vantaan Kivistöön erittäin merkittävää matkailukohdetta. We need your help. Let's join fast and build an adventure park for the whole family together. See you in the park late next summer.